Ennen kuin mä menin armeijaan, mulla oli tosi huono itsekuri. Tai no ei nyt huono välttämättä, mutta huonompi kuin nyt. Mä löysäilin aika usein, jäin sänkyyn makaamaan pitkään, katoin YouTube-shortseja. Mutta kun mä menin armeijaan, niin se oli ihan eri maailma. Armeijassa aina oli joku katsomassa joka ikistä liikettä. No ei nyt täällä kuitenkaan vessassa saanut käydä ja suihkussa saanut ihan rauhassa käydä, mutta kuitenkin heräämisestä nukkumaan menoa aika lailla oli jo koko ajan jonkun silmä alla ja piti kertoa aina mihin menee. Mutta joka aamu oli 5:30 herätys. Ja jos ei noussut sillä sekunnilla sängystä, niin sitten tultiin huutamaan siihen viereen, että nyt ylös siitä. Oli pakko nousta, vartissa piti olla vaatteet päällä, käyty vessassa, tuvassa, pukemassa vaatteita. Sen lisäksi, että oli vaikeat aamuherätykset, niin he oli vaikea tottua. Sitten aamupala, lounas, päivällinen oli tiettyä aikaa, annettiin tietty aika syödä. Ohjelma oli, sitten vapaa-aika oli tietyn verran. Ei ole sama kuin arjessa, että saa tehdä niin kuin ihan mitä haluaa. Katsoa puhelinta vaikka koko päivän, ei onnistu. Mutta yksi asia jäi mieleen, se on se, että itsekuri ei ole siitä kiinni, että onko sulla motivaatio koko ajan, vaan se on siitä, että sulla on rutiini. Sä teet samat asiat aina, vaikka ei huvittas, ei jaksas. Silloin kasvaa eniten ja kehittyy eniten ihmisenä. Mutta mitä sä voit oppia mun kokemuksista on se, että sä voit kehittää itsekuria. Aloitat pienillä asioilla. Oli se sitten vaikka, että nouset heti sängystä, et jää makaamaan, katsot TikTokia, Instagramia, YouTubea, ihan sama, nouset heti sängystä. Ja se aloitat sillä. Ja sitten kun se alkaa olla helppoa, niin sitten lisäät toisen asian. Sitten saat pikkuhiljaa kasvatettua sitä itsekuria. Pikkuhiljaa, pienillä askelilla. Metsässä oli kylmä, ei syöty lautasilta. Meillä oli semmonen, sitä kutsuttiin pakiksi. Se on niinku semmonen kuuppi, missä sä avaat sen kannen. Sitten sulla on kansi siinä, sitten sulla on se itse kuppi ja sisällä on luha eli lusikkahaarukka. Sä syöt siellä pakkasessa, istut jossain lumihangessa. 20 minuuttia on vaikka aikaa. Oli kyllä ihan hirveetä, mutta sitten kun pääsi takaisin kasarmille, niin oppi arvostamaan niitä pieniäkin asioita siellä. Ja sen lisäksi metsässä oli myös pitkiä päiviä, oli koko ajan taisteluliivit, ase tossa, reppuselässä, kannettiin, tehtiin paljon asioita koko ajan. Ei ollut hirveästi lepotaukoja. Ja sitten kun pääsi vihdoin nukkumaan, niin sitten tulikin se, sitten kerrottiin, että nyt on vielä vahtivuorot. Että sitten joutuu herää keskellä yötä vielä, että joutuu mennä pyöriä siitä teltta-alueella. Aikamoista. Armeijassa oppi kyllä, että mikä on epämukavuus. Oli märkää, kylmä, pimeetä, nälkä, väsytti, ikävä kotia. Mutta miten sä voit harjoitella epämukavuusalueella olemista kotona? Aloitat vaikka sillä, että menet joka aamu kylmään suihkuun, niin kuin mä teen. Oot siellä, laitat niin kylmälle kuin kestät ja oot siellä niin kauan kuin pystyt. Tai sitten toinen esimerkki, että jos sä käyt salilla, pelaat jalkapalloa tai harrastat jotain, niin meet silloinkin treeneihin, kun ei huvita. Mutta tietysti teidän pitää oppia erottamaan se, että onko se sitä, että ei huvita vai sitä, että ei jaksa, että oikeasti ei niin kuin fyysisesti jaksa, vai onko se siitä, että ei huvita mennä treeneihin. Niin kuin mä tuossa videon alussa jo sanoin, että aina oli joku katsomassa, ikinä ei voinut löysätä. Jos vähänkään löys,
yksi niin kuin pelleili, niin kaikki kärsi. Sitten ei ollut kivaa kyllä. Mutta yksi asia jäi mieleen, on se, että yksin se olisi ollut paljon vaikeampaa olla siellä metsässä, kuin että on ne muut ihmiset siellä ympärillä, jotka tukee ja ne käy sitä samaa läpi kuin itse, niin sitten on vähän semmoinen pieni tukiverkostus siinä. Niin tästä sä voit oppia sen, että ympäröit itses ihmisillä, jotka tukee sua ja sun tavoitteita. Et näe ne semmosia ihmisiä, jotka vetää sua alas ja sanoo, että sä et pysty siihen. Et semmosia ihmisiä, jotka kannustaa sua ja auttaa sua pääsemään sun tavoitteisiin ja saavuttaa sun unelmat. Mitä mä sitten opin armeijasta? Se oli se, että itsekuri rakentuu rutiinista. Sä teet joka päivä niitä asioita, mitä sä et välttämättä haluis. Ja sitten, että sä meet epämukavuusalueelle, niin sekin. Ja sä meet sinne, vaikka se ei olisi aina mukavaa, sä et haluis. Se on kauheeta, se on ikävää, se on yksinäistä, mutta sä kasvat siinä ihmisenä paljon. Ja sä et kuitenkaan kadu sitä. Jos sä mietit 70-vuotiaana sun elämää, niin sä et ikinä kadu sitä, että sä menit epämukavuusalueelle, koska siellä sä oot todellinen voittaja. Lisää tämmöisiä videoita, niin tilatkaa kanava ja pistäkää peukkua, niin saan tehtyä enemmän tämmöisiä videoita ja tiedän, että haluatte katsoa. Ja sitten ajan kanssa ostan parempia kameroita ja semmosia, niin sitten saatte vielä parempiakin videoita ja eri aiheista. Muistakaa, jos yksi asia pitää muistaa tältä videolta, se on se, motivaatio on väliaikaista ja itsekuri on ikuista. Muistakaa se vie pitkälle elämässä. Noniin, pistäkää peukkua ja tilatkaa kanava. Moikka!